Mitä vittua? Tänään, rakkaat lapsukaiset, olemme jälleen kokoontunut katsomaan tosi paskoja meemejä. Mä en naura ollenkaan. Mun mielestä niin kun, ei ole huvittavaa, ei ole hauskaa. Niin kun, ei naurata yhtään. Alas, ylös, alas, ylös. Noin mä synkkaan ton. Tämä on täydellinen tapa synkata toi. Käskin laittaa näitä meemejä, niin näitä on muutama täällä. Scrollataan varmaan täältä vanhin ensin. Vittu, siis... Ykä hiljaa. Lähetään tästä tää Tamanna Khan on botti. Tämmösiä tulee vitusti sit ne spämmii mulle mustia kuvia. Mutta täältä lähetään näitä meemejä nyt sitten käymään. Nisti Pirkka. Kuinka huijata teikka vei korvaushoitolääkkeet? Potkiihan ne nyt vitusti paremmin rännitettynä. Mä ainakin ostaisin Nisti Pirka. Toi olisi vitu hyvä. Mä haluaisin tietää, miten huijataan teikka vei korvaushoitolääkkeet, jotka potkii vitusti paremmin rännitettynä. Tossa oli joku video muka, että niinku mä en voi näyttää sitä teille, mut joku juo mekistä ja sit joku juo sen kullia. Tai se ei juo mekistä, vaan mekis kädessä, koska se olisi tosi epärealistista, että jos se jois sitä, niin eihän kukaan nimisi sen kullia. Että se pystyy, siis niinku jos sä juot mekistä, kukaan ei ikinä imä sun kullia, mut sitä voi kyllä pitää kädessä ja silleen, että se ei oo paha, jos pitää esim. Töissä siirtää. Semmonen niinku ihan tommonen real life hacki teille. Wasabi lähetti tämän, mut mä oon avannut jo sen snapit. Sirius Likela! Mai rahatilanne ei surkeempi tän te ikinä. Antakaa rahaa. Mä oon nyt samaa mieltä. Antakaa rahaa. Lähettäkää sitä mulle. Pari meemiä. Ja sit huomaa noita ei kropattu oikein. Tiedäköhän. Ja mä näytän sulle. Okei. Okay. Tää on niinku... Otetaan täältä juu random kuva. Esimerkiksi kun tässä on tää koira. Sitä panette muokkaa. Ja sit rajaa. Sit voi ottaa noin mustat palkit vittuun tuolta. Mutta... Se on hyvä, noin huonot meemit tunnisti siitä, että ne on kropattu paskasti. Mä oon nähnyt noin joku 500 miljoonaa kertaa mun elämän aikana. Noin epäironisesti noin meemit varmaan vanhempia kuin minä. Chief Keef asuu Ylöjärvellä itse rakentamassaan hirsitalossa. Sit asia on juuri näin. Toi kyllä taas ihan vitun järkyttävän paska meemi. Mitä helvettiä? No mä en tiedä, totakaan ei varmaan voi näyttää YouTubessa. Näistä menee aina vittu mainokset. Me yritetään nyt, että ei menis mainokset, mut siinä räjähti haulikko käsiin ja mun mielestä se on hauskaa. Se ei käynyt edes pahasti, mut se vaan vittu, tiedätkö, se ampui sille, sit se niinku piippu tippui, sit se meni puoliksi. Siinä on ase, niin ei sovi YouTubeen. Vittu mikä kello! Voitko lähettää ton mulle, please? Äijä vittu. Sieltä sai vähän puuma pojudee. Heikki Matilainen kirjoittaa. Meillä on siellä bukkake alkamas kotku bukkake kerhoon tulee viestiä. Kun sisko yrittää pölliä sun ES. Tää meemi on tällä videolla vaan koska ES. Koska vittu ES on hyvä oikeesti. Pistää kommentteihin ES on hyvä jos katsoit tänne asti. Mä oon nyt kuvannut tätä 10 minuuttia, mutta on todennäköisesti videossa kohdalla 1:10. Minä, Sigma mies. Tää on oikeesti meitsi. Verotoimisto hakemassa mun massei, ja sit siellä on vittu pommi kiinnitettynä ovikelloon oikeesti. Verottaja ei jäi ikinä arvannut tota. Se oli vaan niinku trollattu, tietteeks. Sanotte vaan, jos verottaja tieks soittaa, niin sanotte, että mä elän keskiajalla, mulle jo puhelin tuu himasta hakeen käteisellä. Sit vaan asennatte pommin ovikelloon. Tääkin on minä! Mäkin vittu panin teidän kaikkien mutsei. Mun body count on kuin monta mutsia tän videon katsojilla on. Mitä vittua, meitsi? Siis tää on, eiks tää on vaan miten snapataan naisille, mitä vittua se meinaa teijä? Kattokaa, mä kuolen! Melkein kuoli, wuhuu, wow, waka. Wuhuu, wow, melkein kuoli, wuhuu! Jipii vittu! Uhuu, jaha! Sanon, että huomattavasti parempi chanssi tee meemeillä päästä videolle, jos siinä ei oo kullia tai persettä tai muuta, mitä yleisesti ei YouTubessa olla. Tulitko sinä ykä huutamaan mikrofoniin? Hän on saapunut huutamaan mikrofoniin. Voitte kiittää ykää kommenteissa. No kaikki muut on tosi kiltisti ja hiljaa, mutta ykä aina vittu paskoo paikkoi. Mitä vittuu majava? Bubr kurva! Ja pirdole kipille! Bober! Ei kurva, Bober! Miettikää jos olisitte ulkona ja sit siellä olisi vaan majava. Niinku mitä vittuu. Miettikää kuin siistii. Jos me niinku olisitte ulkona
ja sit siellä olisi vaan majava. Toi kuulosti jotenkin siltä, että se tuli Niilo 22 sen suusta, mut ei se haittaa. My fucking car won't start, meitsi, joka päivä. Ei oikeesti, bemari käynnistyy aina. Pori on kaunis. Miten toi eroo Hervannasta, Tesomasta? Mitähän niitä jo Helsingissä on jotain niitä vitun lähiöitä, en mä tiedä mikä niiden nimi on. Siellä on Piritori. Mä niinku, tai mä mietin sitä niinku, että mä oon kuullut Piritorista. Mä en edes tiedä missä se on, mut se on niin kuuluisa tori, että sieltä saa piriä. Että niinku mäkin oon kuullut Piritorista. Mä niinku ymmärrän. Sattui just tulla rahapäiväkin, niin ei edes tarvinnut niinku varastaa. Että oli niinku rahaa maksaa. Ai silloin kun ei rahapäivä, niin pitää varastaa. Niin. Et silleen kun menee niinku ilman tuota rahaa kauppaan, niin sit voi vaikka varastaa ihan vapaasti, koska se on hyvä syy varastaa silloin. Ei ole rahaa, millä maksaa. No siis, joo, tiedättekö te, et... Vitun Kouvolan urheiluhalli, mut... No siis joo, jos ei ole rahaa ja haluu jotain kaupasta, niin voi varastaa. Siinä on semmonen lifehacksi, että sä saat ottaa mitä vaan kaupasta ilmaiseksi, jos sä pystyt juokseen nopeammin kuin vartijat. Meitsi ain, Burger King's legit. Joka kerta se vitu wopperi, kaikki muu siellä on paskaa. Sama mäkkäris, se on tuplajuusto tai triplajuusto, ei mitään muut, kaikki on paskaa. Siellä oli parkkihallis tommonen. Mitä vittua, tää on se sama meemi kuin aikaisemmin. Mitä vittua. Tää oli hyvä. Hei, se olen minä Snoop Dogg. Tarvitsen 599 euroa uuden levyn tekemiseen. Haha! Tsäpä tsäpä dää, it's the dog, Snoop Dogg. Smoke weed every day. Siis jos tommonen tulis mätsään Tinderis, niin etkö muka lähettäis 599 euroa? Voi vittu miksuris oikeesti, tää on aika hyvä editti. Siit näkee, ja mitä vittua? Onks tää oikee kuva, mikä on ollut sen My Stories? Miksi tytöt ei halua pitää striikkejä just munkaan, mikä musta on vikana, ja tytöt just estää mut helposti? Mä en tiedä, toi on joku naisten juttu, nehän estää. Et ei kansi broidi suuttuu siitä. Niin kummat kuulokkeet ostaisit? Muija vai boss äijä? Se on, kato, se on punainen, se on tyttöjen väri. Sen takia siinä on tyttö. Siellä joku pani leivän paadinta, lähetään nyt siitä. Aatana, niin se vittu kuole. Oli vittu kiinnostaa ennen, että kylissä on pelkää. Vaan nyt tänkin joku niinku miljoona kertaa, mut... Kelkkaa, kun tommonen tulis perinteiltä velkoa, olisi tosi kivaa. Mä niinku nauttisin siitä. Mieti, kun yrität selittää tolle äijälle rationaalisesti, miksi sulla... Et kelatuen tulee ensi viikolla. How about you spend 5 nights with some bitches instead? No bitches? Taas Chief Keef fakta! Chief Keef fucking fakta! Monta kertaa tää on tullut? Joku vittu 8. Hei, nyt 30 sekkaa pitää aloittaa video alusta. Miettikää vittu kohta, niinku tää video vaan katkee. Ja sit te missaatte joku niinku varmaan 5 sekuntia mun olemassaolosta oikeesti. No niin, 10 sekkaa enää. Kohta niinku mä katon. Miettikää sitä niinku... Tästä saattaa tapahtua ihan mitä vaan välissä. Niinku aivan mitä vaan. Vittu, se lopetti taas äänittämisen. Ei edes lopettanut. Tän piti olla hauska. No en mä tiedä, onks tää teidän mielestä hauska. Naurattaako tää? Mitä vittu? Miten on mahdollista, että mopo ja skootteri ja polkupyörä jäi jollekin äijälle, joka juoksi? Etteikö te äijät osaa lähteä? Mitä vittua? Mitä vittua? Gay Lion from Madagascar 2. Oliks... Venä, mä just muistin ton vitun kassiäijän. Tai niinku silloin toi kassi. Tekeekö sen kassin omistaminen siitä homon? Se on hyvin mahdollista, se on hyvin mahdollista. Toisaalta jos mä en oikein niin kuin ihan väärin muista tuon Madagaskar-leffaa, niin mun mielestä se löysi vaan sen kassin maasta, että se ei periaatteessa olisi ollut sen kassi, eli se ei varmaan edes ollut homo. Oikeeta videokuvaa meitsistä menossa Hervannassa kauppaa. Siellä on tommoset, noin kaikki tiet on tommosia. Miten toi menee noin pitkälle, mitä helvettiä? Miten tuolla on pitoja?
Miten se menee vaan puiden läpi? Voiko joku selittää mulle? Onko liian myös laittaa meimeen? No nyt on, kun mä vittu kuvaan tätä videoa. Tommi lähetti mulle videon rapajuoposta, joka kusee housuunsa bussipysäkillä. Saatat tosta kuvauksesta tietää, mikä video on kyseessä. Kiitos Tamille, mut siinä on pippeli, mä en voi näyttää sitä. YouTubessa ei saa näyttää kehon eritteitä, eikä saa käyttää päihteitä. Eli periaatteessa sä et saa näyttää kusta paskaa verta. Sitten sä et saa juoda kahvia, et saa polttaa tupakkaa videolla. Niitä ei kyllä tunnu kiinnostavan, ihmiset maistaa jotain vitu viskiä videolla, ketään ei kiinnosta. Ne on niinku, ne säännöt on semmoset, että ne vaan on, niinku, että ne sit itse päättää, että milloin niitä vittu käytetään. Mitä vittua Chief Keef vitun fakta? Chief fucking Keef fakta. Oikeesti ei oo tää vitun Chief Keef fakta. Mä oon näyttänyt ihan vitun monta kertaa. Mun katsojat selvästi tykkää Chief Keef faktoista suuresti, mutta miksi on vaan yksi Chief Keef fakta, vaikka se numero oli tosi iso? Miss Vihu. Meitsi ja Pöntsä pelaamassa Tarkovia. Mitä? Mitä? Miten toi on edes mahdollista? Miten? No joo. Mä en ois pyytänyt sitä pois sieltä baarista, mä oisin niinku pyytänyt sitä kaataa noit lisää. No oliko siellä vaan joku pummi ihan sekasi ja ei meni vittu spraymaalaan sen pummin. Mini Olavi. Mitä helvettiä, vittu Mini Olavi. Still west side. Maltsu. Still west side. Mitä hän Maltsu tarkoitti tällä? Missä on Maltsu? Onko se Malmi? Jos se on Malmi, niin sit mä ymmärrän mitä se meinaa sillä, että se on west side. Mm. Oho, no toi ei ole mikään meemi, toi on jumalkone. Olkaa ole kuoseis. Mieti, kun oisitte OG-leksasit. Ihmiset vieläkin jakaa noita kuvia. Ihan vitu hyvä. Niinku OG-leksan pippeli, kun varmaan vieläkin kiertää jossain, jonneen keskuudessa. Ampiainen suoja. Siis kuin monta näitä on vielä? Mitä helvettiä? Okei, ei oo ees niin montaa. No mä nyt speedrunnaan nää auki. Rapu. Riproidi oikeesti, mitä vittua. Okei, nyt mä päätin. Näet on ihan vitusti, mut mä oon epäironisesti nyt istunut tässä tunnin avaamassa meemejä. Mä en avaa enää yhtäkään meemiä. En enää yhtäkään meemiä. Ja joo, tilatkaa jos tilaatte ja menkää vittu töihin ja sit seurakkaa mua Snapissa. Sit kun mä pyydän, lähettäkää näitä meemejä. Kun mä pyydän, koska muuten mä vaan avaan sen sun viestin ja sit se vitun meemi katoo bittiavaruuteen. Se ei ikinä pääse videolle. Ja näin. Mut joo. Hei hei!